Heitä homo wow. Ovaaks se jo? Täh, joo. Tommonen ilo meni. Tällänhän mut onkin. Täällä on kuu. Niin. No niin. Tulihan hyvää. Hei, avaa kun mä näen itten tuolta. No niin, nyt mä näen. Oo, kyllä hyvältä näyttää. Heitä tämä homo. Sulla on hyvää. Jore on fiksaato Afrikassa. Heitä nyt. Afrikkalaiset vähän. Mitä mä heitä? Kolme. Kolme vaan majoneesia. Kolme suorassa. Täältä kyllä mennä. Wow. Marja, vähän jäädä alustus. Hienosti menee. Tulkaa tänne mun syksyyn. En mä ehkä sun syksyyn. Tuo on mun syksyyn. Älä saata mun kuvaa. Ei tuu kuvaa, vaan se on video. Täällä kaikki YouTubeen kato. YouTube. Joo, mut tällaista meidinkin. Kato, mun koirat lähtenyt. Voi ei, mulla olisi punaista freimaa liikulla. Hei, tulkaa tänne mun syksyyn. En mä nyt tänne. No, muutama skoot.